Suomen ladun järjestöpäällikkö Mika Asikainen radalla 5 ja radalla 6. Mikhail, Etkimo, Petroskoi, Kareli ja Russia. Ja aplodia, musiikki soi, annetaan. Tämä oli Mika Asikaisen musiikki. Veto tähän alkuun. Voi jammata, antakaa aplodeja. Uimarit riisututaan. Yhdessä sarjassa uusilla on käyty. Päällä, kato, ei helvetti. Tuommoinen on tuolta saalta, niin yhdeltä tuohon väliin, niin eivät roiskuta. No niin, ei oo tarvinnut kalvosinappia laittaa. Kaverit kiittää. Uimarit venee. Siliverihattu ja aurinkolippu. Tippuu päästä. Niin, ne ei hirveästi päätä veteen ehkä kestää. Tässä on kova meno. Näin lähti 3 uimarin rivistö. Tuoko tuo lierihattu, tuoko tuo tyyli menoa? Kyllä näyttää. Mika Asikainen tällä hetkellä johdossa ja johto pitää hienosti tuo lakki. Siivittää menoa radalla 5 Suomen ladun päälliköitä, järjestöpäällikkö Mika Asikainen. Hyvä. Näin musiikki siivitti menoa ja voittoon.